Tehdäänpä sitten lihaliemi jauhe, eli mulla on priiman lihaliemi jauhetta tämmössä pussissa, niin 1,5 litraa vettä. Nyt täällä laittaa kuumaa, niin kuumaa kun hanasta tulee, niin laitetaan semmoista. Noin. Ja tuota, varmaan semmoinen 3 ruotalusikallista nyt sitten pitää. Ups, siinä tässä meni jo 2. Olisiko siinä 3? Mutta ihan pikkuset. Op, oho, vähän takaisin. Noin, nyt on hyvä. Ja sekoitetaan kunnolla, niin meillä on lihaliemi valmiina. Maistetaan. Joo, se on hyvä. Nyt mitä minä teen, niin minä laitan tulpan tuonne pohjalle ja kylmää vettä, että tämä ei jäähtyy. Sodär! Siinä on meillä lihaliemi jauhe. Ei kun lihaliemi sitten jäähtymässä. Jep, laitetaan sitten pari kevätsipulia pieniksi. Jätetään päätä pois. Ja ehkä kannattaa tämä päällimmäinen osa kuorasta tästä pois. Ja nyt ei tarvi hirmu pienenä olla. Noin ja arvan pois sieltä. Noin, meni vähän rääntämiseksi, mutta tästä se lähtee. Kyllä luulen, että tämä yksi riittää. Lähdetään siitä liikenteeseen. Ja mitä mulla on vielä sitten, niin on chiliä. Tämä ei ole mitään hirmu ärtsyä chiliä, niin tämmöisen vielä meinasin tuohon pilkkoa. Otetaan siemenet pois. Noin, ja pilkotaan nämäkin pieniksi. Noin. Siinäpä meillä on vähän noita mausteita. Joo, liha. Joo, hyvä chili. Sitten meillä on sitä jauhelihan paiste. Eli mulla on Lidlin sikanautaa 23% jauhelihaa. Niin tästä lähdetään liikenteeseen. Siinä nyt ei välttämättä öljyä tarvii, mutta laitan pikkusen, kun minä laitan nämä ensin, nämä sipulit ja chilit tuohon paistumaan tai kuulottumaan. Noin. Sipulit ja chilit. Näitä on kauniin näköistä. Tuo 400 grammaa tätä jauhelihaa. Tää 700 gramman asia, niin noin 400 grammaa. Ja paistellaan. Eli tähän mausteena laitan, missä on tuossa ihan perus jauhelihamauste.
Tämä nyt sattuu olemaan meidän mause. Kaikki käy. Ei tarvitse paljon, koska tuossa on kuitenkin tuossa lihaliemessä on makua. Ja paistellaan. Joo, laitetaan tänne nyt, rikotaan 3 tämmöistä hyvän kokoista kananmunaa tänne lihaliemeen, joka on jäähtynyt. Itse asiassa minä laitan 4. Noin. Neljä noita ja sekoitetaan tämä ainestossa. Nyt meillä on lihaliemi ja kananmunat siellä sekaisin. Jotenka pääsemme seuraavaan vaiheeseen. Jepsistä, mulla on nyt tuossa tummaa makaronia. Ja sitten on pussin pohja vielä ihan normaali makaroni, niin laitetaan nämä tuonne astiaan. Ja huomaatte, niin ihan näin, naturel, en keitä. Lälläs tiedä. Ne on siinä. Sitten tämä jauheliha. Se on sinne. Ja nyt ei ole niin väliä tuossa paistolämmössä, että kiehutetaanko tämä jauheliha vai paistetaanko. Tietysti tulee sinne paistopintaan väkisikin, mutta koitetaan saada kaikki nesteet siitä talteen. Nämä sekaisin. Että näyttää hyvältä. Ja sitten sinne kaadetaan tätä lihaliemin munaseosta. Niin että ne reilusti peittyy. Jätän pikkusen tuohon vielä siltä varalta, että joutuu lisäämään. Ne on siellä peitossa. Ja mikä sen aatelois paremmin kuin pikkusen voita tuohon päälle. Muutama pieni siivu. Voitahan ei mikään voita. Så där sätter Björman. Ja nyt sitten mulla on tuo uuni. Näkyykö tuosta? Noin 175 astetta. Semmoselle lämmitetty. No, tarkennan jonnekin. Ja tasalämpö. Ja ei kun koko komeus sinne vaan. Älkää polttako käsiä. Joo, ja ajasta on vaikea sanoa. Pistetään aluksi tunti. 50 minuuttia aluksi. Okei. Okay.
No niin, sehän on sitten nollassa. Eli katsotaanpas minkälaista tuli. Voi mahoton, miten herkullisen näköistä. Koitellaan tuolla astalla. Täällä on aivan pehmeitä kaikki. Kaikki siinä on vähän rasvaa pinnassa, mutta se on vaan hyvä. Tälle puolelle me vielä laitetaan sitten juustoa päälle. Mikä antaa vielä lisää makuja sinne. Kaikki ei tykkää täällä tuommoista vahvasta juustosta, niin en laittanut koko alalle. Tehdään lautanen. Vielä pikkusen Heinzin ketsuppia siihen päälle, niin avot. Mikäpä olisi parempaa kotiruokkaa. Noin. Maistetaan tuosta pikkusen. Erittäin mehukasta, mehevää. Ei yhtään semmoista kuivaa, niin kuin monesti tulee, kun keittää makaronit ensin. Ai että, ihan ripaus. Suolaan, niin tuo on täydellinen. Kyllä. Makaronilaatikolle 5/5. Ei voi muuta. Ehkäpä perässä. Jommoro.